Steniuksen perhe asuu Loviisan satamakaupungissa. Perheeseen kuuluu äiti Laura, isä Tomi, esikoinen Joni ja kaksoispojat Samu ja Saku. Perheen arkeen ei hiljaisia hetkiä mahdu. Siitä pitävät lapset huolen. Nyt alkoi tappelu sitten tosta. Siis ne on hyvin vilkkaita. Keskittymiskyky on täysin nolla. Ei kuunnella eikä mitään. Joka asiassa pitää kinastella. Vauhtia riittää, pelottavia tilanteita paljon. Perheen vanhemmat toimivat kauppiaana Kouvolassa. Äiti Laura on vastannut enemmän arjen pyörityksestä kotona ja isän päivät ovat venyneet kaupalla välillä liiankin pitkiksi. Aina on sunnuntaitöitä ja perjantai yleensä kiirepäivä, niin tulee myöhemmin vielä. Et jos saisi toteutettua sen yhden viikon lopunkin, että me saataisiin sille tuossa 2 päivää, ettei meillä olisi niinku mitään. Steniuksille on tulossa perheen lisäystä. Eivätkä äidin kädet riitä sekä vauvan että kaksoispoikien hoitoon. Duutsonien luotetaan kuitenkin olevan kurittomien poikien erityisasiantuntijoita. Niitä ne ainakin kuuntelis. Jos ei mua kuuntele, niin jos se vaikka niitä kuuntelis. Tervetuloa Duutsonit! On aikainen aamu, kun Duutsonit saapuvat Steniuksen perheen luo Loviisaan. Huomenta! Se on kukaan sillä lailla, että Duutsonit tuli taloon. Joo, mä tiedän. Terve! Me katsottiin tuolta. Meidän lahjat kortti. Moro! Mitä jätkä? Moro! Tohon! Aika kurittomia! Ollaan oltu 30 sekuntia täällä ja tää meininki on tätä, niin tästä ei voi mitään muuta kuin odottaa pelkkää hyvää. Moro! Terve vielä! Terve! Terve! Pitäisikö me syödä aamupalaa? Isäntäperhe voi mennä siihen ihan istumaan, me tarjoillaan. Ei enkä nukaan voi munita. Niinkä? Istutaan siihen, tarjoillaan täältä tarjoilee. Meillä on kahvia ja kaikkia niin. Haluaisiko äiti banaan? Heti näin aamusta, niin jaksaa ottaa pari päivää. Missä samassa? Otan oikeus tarjoaa vasemmalta niin. Tuolla oli maitoa. Tällaista osasin odottaa aika paljon. Että kaikki on mahdollista heidän suhteen, niin ei mua haitannut sillä, että mä mietin vaan isännän tai niinku rooliin tossa, että se varmaan mietti pitkään, että mitä Mutta mulle voi tulla useamminkin tarjolle kahvia. Se on niinku meidän normaali arki. Tosin meillä on vaatteet päällä. Steniuksen perheen molemmat vanhemmat työskentelevät kauppiaina Kouvolassa. Laura äidillä on kuitenkin ollut päävastuu kodista ja perheestä. Perheen villit kaksospojat eivät tee tehtävästä helppoa. Noniin, nyt ruokapöytään. Loppuuko näistä ikinä energia? Ei, siinä vaiheessa kun ne nukahtaa. Koska ne nukahtaa? 10 ja 12 välillä yleensä. Nyt riittää. Välillä on kyllä semmoista, että aamu alkaa, että kaikki ruuat ja maidot ja kaikki muutkin on pitkin lattiaa ja sitten siivotaan ja revitään itse tukkaa päästä, kun pitäisi itse kerkiä jotain tehdä ennen kuin töihin lähtee.
Sokeria niille ei saisi antaa. Sitten lähtee. Jotain sanottu, se menee tuolta sisään, tuolta tulos ja sitten ne menee taas. Mitä sä sanoit? Ei muista enää. On tehty ADHD-tutkimukset ja kaikki, mutta mä en tiedä mistään muusta. Mulla on hirveä... Tai joo, esikoisen kanssa, mutta hänkin oli vilkas pienenä. Sitä vaan mennään siinä vauhdissa mukana. Nyt riittää. Ja nyt se keppi pois. Näytäpä Jari sun takapuolta. Siitä on vaan isketty eri. Hei! Alat tulla! Alat tulla. Sä seisot siinä ja sä seisot siellä. Sä seisot siinä. Aha, joudutko jäähylle? Kyllä sydän lämpiää, kun katsoo, kun pyörämyrsky käy. On sellaista niin kuin omaa lapsuutta miettiä, että minkälainen oli. Mä olin ehkä Jarpin kanssa, ei olla veri sukua, mutta ollaanhan veljeksiä samalla lailla menty joka paikkaan täysillä ja 110 ja tuhoavaa verestä. Doodsonien tavoitteena on keksiä, miten Laura-äitiä voisi auttaa ylivilkkaiden kaksosten hallinnassa. Ensin heidän on kuitenkin tutustuttava arkeen. Tomi-isä lähtee taas töihin ja Doodsonit jäävät tilanteeseen, jossa Laura-äiti on päivittäin. Meidän huone! Me määritään! Laiks täällä lyödä munille tästä? Te harrastitte sirkusta. Lyödä munille tästä. Te harrastitte sirkusta. Joo, mä näytän! Se tosta osaa! Hyvä! Oho! Miten jos mentäis ulos kaikki? Hei, nyt! Nyt meidän pojat riittää, mutta nyt täällä ei lyödä, ei potkita, ei revitä tukasta. Onko selvä? Vielä tää ei poikkea hirveästi meidän arjesta, mutta katsotaan, mihin tää johtaa. Jos ei muuta, niin jäähylle ne menee seisoo ihan yhtä lailla sitten. Perheen esikoinen Joni esittelee Doodsoneille huoneensa. Joni on aiemmin kertonut olevansa tyytymätön tapetteihinsa. Tyttöjä täällä varmaan käy jonkun verran, sillä sä oot varmaan tän ruustapetin tänne valinnut. Tosi söpö. Onko Joni itse valinnut nää tapetit? Ei oo valinnut. Tähän lähtee kivasti. Oha, kato. Joku nyt kun kerta vähän tavallaan aloitettiin, niin jos sillä autettaisiin Jonia ja pistettäisiin tää kämppä kunnolla uusiksi. Kannetahan kamat pihalle. Doodsonit haluavat kanavoida lasten energiaa johonkin hyödylliseen ja aloittavat Jonin huoneen remontin. Työjohtajana jaan kaikille asiaan kuuluvat vehkeet siitä. Saku ja Samu, niin teilläkin on lupa mennä Jonin huoneeseen. Tää on nyt niinku meidän lupa. Ei. Ja kaikki ottaa sen tasaisen marssi. Ja seuraa mua. Hiio hoi! Hiio hoi! Hiio hoi! Hiio hoi! Hiio hoi! Ja täällä alkoi heti maalaaminen. Olisiko tuo lattia, olisi varmaan pitänyt suojata. Tää hakee pyyhkeitä. No niin, sitten kun se on niin valkoinen, eikä pistä vähän